Kattokaa kissa. Sen nimi on Feta. Joo. Se on leikkisäkaveri. Se haluaisi leikkiä nyt eikä yhtä tehdä täällä mun kanssa hommia täällä studiolla. Kattokaa. Siinä on Feta, mutta siinä on myös yksi maailman parhaimmista subwoofereista Genelekin 7070A. Sotaratsu palvellut mua hyvin vuosia täällä mun tarkkaamossa. Ai mikä toi on? Joo, teitä kiinnostaa. No, palataan siihen kohta. Hirviän kokoinen mörssäri. Jos tää on iso, niin tää laatikko on vielä isompi. Mutta niin kuin sanottu, palataan siihen kohta. Multa aina vähän väliä kysellään, että mikä tää on tää mun paja? Kun omituinen tämmönen onks tää kotistudio? Onks tää olohuone? No on tää vähän olohuonekin tavallaan, että täällä silloin harvoin kun me rouvan kanssa katsellaan telkkaria, niin kuin nyt, Euroviisut, niin me tullaan tänne alakertaan. Me siis asutaan tällaisessa kaksikerroksisessa talossa, jonka alakerrassa on entinen liikehuoneisto, jonka mä nappasin omaan käyttööni silloin. Perustin tänne masterointi kautta miksausstudion. Ja. No miten tää toimii? No me muutettiin tossa vajaa 10 vuotta sitten Tampereelle ja mä rupesin heti etsiin sopivia tiloja, jossa viettää elämää ja sitten taas toisaalta, johon saisin studion kanssa. Mä oon vähän semmonen vekkulihassu ihminen, että mä tykkään, että mun työmatka on mahdollisimman lyhyt. Nyt se on lähinnä portaat alas ja voilà, täällä ollaan. No, miten tää toimii? Luulisin, että masterointistudio kautta miksausstudio, niin se pitää rakentaa silleen ihan alusta asti. No, periaatteessa, mutta kuten sanottu, mä vuosia etsin täydellistä mestaa ja mä lopulta löysin sen ja iskin heti kiinni. Tää on siis täällä Tampereen Hatan päällä oleva mesta, jossa me asutaan tuolla yläkerrassa ja sitten alakerrassa on tosiaan mun tää valtakuntani. Ja tää toimii sillä lailla, että isot ikkunat. Käytännössä bassoansa. Matalimmat bassot heilahtaa siitä vaan läpi. Siinä on tietenkin se puoli, että kun tohon pihalle tulee roska-auto, niin kyllä se jyrisee, mutta silloin on aika pitää kahvitauko. Tosiaan tää on miksaamo, tää on masterointipaja. Täällä ei tarvi olla hermeettisen hiljasta. Mä en äänitä mitään. Silloin jos ulkona on hirveä meteli, niin se on aika mun käydä kävelyllä. Tässä on arborettumi, ihana puisto vieressä. Joo, mutta siis kerrostalo. Eikö basso jää kumiseen ja muutenkin paskasaundi, betonia ympärillä? No tavallaan, ton seinän takana ei asu ketään, ton päätyseinän takana ei asu ketään. Me asutaan itse yläkerrassa, tossa on piha. Täällä saa möykätä niin paljon kuin haluaa. Joo, ja tosiaan ne alimmat bassot hulahtaa tosta läpi. Silloin verhon takana on yllättävän paljon kaikennäköistä akustiikkaa, kuten tuollakin. Ja kirjahylly, vaikka se näyttää ihan peruskirjahyllyltä, niin se toimii sekä diffuusorina ja sen takana on myös akustomateriaalia. Nurkissa mulla on tube-träppejä. Täällä on iso vaatekomero, joka on täynnä temppaavaa matskua. Sinne menee basso, eikä tuu siltä pois. Oota pikkunen, leikitään ihan kohta. Mä kuvaan tämän video äkkiä. Kylpyhuone. Sinnekin menee botne, eikä tuu sieltä pois. Vaimon työnurkkaus kautta askartelupaikka, jonka takana on portaikon alaosa. Siellä on vähän pimeätä, ei oikein näy tonne perille, mutta siellä on aika paljon bassoansaa kans. Eli sieltäkään ei bassottu pois. Ja porraskäytävä tonne meidän yläkertaan. Sinnepä ne bassot menee myös, eikä tuu siltä pois.
Eli tää on akustisesti ihan ällistyttävän hyvä. Mun jälkikaiunta-aika tässä mestassa on semmoista 300–400 millisekuntia, joka on aivan erinomainen, siis aivan fantastinen. Ja se on tosi tasainen. Palataan siihen, että miksi toi Genellekin subi on nykyään tossa odottamassa uutta omistajaa. Se on muuten myynnissä, menee varmaan aika nopeasti. Ja mikä on tuo järkyttävän kokoinen laatikko? No kuulkaas. Se on Amphionin FlexBass 25 bassosysteemi. Ja se sijaitsee tuolla Amphionin One 18 kaiuttimien välissä. Tuolla se asuu. Näkyykö se? Joo. Siellä on tommonen 10-tuumainen iso elementti suljetussa kotelossa. Ja mitä siellä toisella puolella? No siellä on toinen samanlainen. Tää on jumalauta stereosysteemi. Toi laatikko tuolla muuttaa tämän koko systeemin koko alue järjestelmäksi. Eli stereona mennään ylhäältä alas asti 20 kHz–20 Hz. Se on tässä systeemissä stereona. Ja jumalauta. Ai mitä järkeä on stereosubissa, kun ei ihminen pysty aistimaan suuntaa niin matalilla taajuuksilla. No antakaas kun mä kerron. Ei pystykään, mutta se vaikuttaa syvyysaistimukseen hämmentävän paljon. Koska kun sä menet tilaan, paat sinne ääntä, niin ei se leikkaannu sen suunta niin kuin bassojen ilmamolekyylien liike siellä tilassa niin kuin jostain 100 hertsistä ollenskaan, vaan nimenomaan se jää humisee sinne eri paikkoihin. Ja ihminen aistii sen jotenkin mystisesti, vaikkei sitä suuntaa sinänsä, mutta jotenkin se vaihekäytös vaan niin kuin, se on aistittavissa. Ja täytyy sanoa, että kun mä löin ton tulille, niin mä olin aivan hämmästynyt. Se on vähän niin kuin pistin jotain urkumusiikkia esimerkiksi soimaan, jossa on iso katedraaliset tila, niin se on niin kuin kameran objektiivista pistäisi pari pykälää syväterävyyttä lisää. Pari aukkoa lisää, niin sä näet syvemmälle sinne katedraaliin ja sille muotoutuu tarkemmat rajat ja muutenkin musiikissa niin ei sivusuunnassa, mutta syvyyssuunnassa tapahtuu ihmeellisiä asioita. Tätä on hyvin hankala selittää. Tämä on pakko kokea ihmisen itse. Mutta joo, sellaista se on. Ja sen viritys. Toi Genen subi tuolla. Mulla oli niitä alun perin 2 stereona, mutta se ei toiminut tässä tilassa ollenkaan. Joten mä päädyin pistämään noiden kaiuttimien väliin yhden subin ja mä säädin sitä. Odota kissa, leikitään ihan kohta. Kattokaa nyt toista. Joo, mä oon myynyt. Kukaan heiluta tuota kepakkoa. Niin, mitä mä olin sanomassa? Niin, mulla meni semmoinen 1,5 kuukautta, että mä sain sen säädettyä niin kuin hyvin integroitumaan tähän systeemiin. Aina se tuppasi jotenkin korostamaan tässä tilassa ihmeellisiä asioita, semmoisia, mitä ei niin kuin pitänyt ollakaan. Mulla meni semmoinen 1,5 vuotta, että mä sain sen toimimaan niin kuin saumattomasti, jolloin mä sain mun kuuntelu silleen niin kuin plus-minus 2,5 desibeliin, mikä on todella hyvä soundi, ei siinä mitään. Mutta nälkä kasvaa syödessä ja nyt mulla tuli mahdollisuus sitten ottaa testiin tää Amphionin FlexBass 25 ja mä löin sen paikalleen tohon samaan paikkaan, missä oli toi edellinen subi, eli keskelle näitä pääkaiuttimia. Ja vähän aikaa puljailin hakien oikeata jakotaajuutta. Edes vaihetta ei tarvinnut niinku funtsia, koska se on suunniteltu näille vehkeille. Ja oikein jakotaajuus, oikein hyvä volumetaso
Ja sitten se sitäkin stereon levitystä voi säätää portaattomasti monosta täysstereoon. Niin siinä meni semmoinen puoli tuntia, niin se loksahti heti paikalleen. Sitten mä annoin vähän mun Dirakin tehdä ihmeellisyyksiä, jota ohjaa tuolla toi SHDn dakki. Niin se vielä otti pari desibeliä sieltä, pari täältä. Ja jumalauta, tästä tuli flätti. Mä pistän maagisella eleellä tähän ruudulle nyt mun mittaustulokset. Siitä näette FFT:tä ja vesiputoskäyrää. Tää on ihan uskomaton. Ja siis tää kuvio tuli noin 1,5 tunnissa. Mittauksineen tähän hommaan meni noin 2 tuntia. Tää soundi on täydellinen. Ihan käsittämätön. Mä pistin saman tien Ansille viestiä, että hei, kiitos tästä demopöntöstä. Turha odottaa sitä takas. Paiskon mua laskulla. Tämmöstä. Tulkaapa joskus kuuntelemaan. Ei tätä ei pysty selittämään. Tämä on jotain ihan käsittämätöntä. Äänirunkkari on niin onnellinen. No, mut joo. Olisikohan tässä tarpeeksi lätinää näin niin kuin perjantain kunniaksi. Jatketaanpa tästä. Moro.